Loreen, ruotsalainen laulaja ja musiikkituottaja, voitti 2012 Eurovision laulukilpailut euforiallaan. Remy Martin, tankoakrobatiaa Berliinistä, huikeaa voimanhallintaa ja saumatonta musiikin tulkintaa, todella omaperäisin taiteellisin ratkaisuin.
Sarah Meyer, taitoluistelun Euroopan mestari 2011, on 8-kertainen Sveitsin mestari. Herkkä tulkitsija, joka aloitti taitoluistelun jo 4-vuotiaana. Taivutuspiruetti kuin soittorasian kansi. Break away, and although I'm made of mine.
Näin on upea jääspektaakkeli Art on Ice valloittanut nyt myös kotikatsomot.
Taitoluistelun lähetykset jatkuvat Ylen kanavilla jo 26. maaliskuuta, jolloin toivotan tervetulleeksi seuraamaan maailmanmestaruuskilpailuja, jotka käydään tuolloin Japanin Saitamassa.